sarjan 90 kiloa loppuottelussa kohtaavat Romanian Julian Risno-Verno, 23-vuotias opiskelija, ja Neuvostoliiton Robert Sibilov, 22-vuotias odessalainen nuorten maailmanmestari, 82-83. Sibilov johtaa ensimmäisen 3 minuutin jakson jälkeen pistein 4-0, ja hänet parhaiten tunnette noista polvisuojista. Melkoisen tapahtuma köyhä oli tuo ensimmäinen jakso, ja näin esitetään Risno-Vernolle romanialaiselle toista varoitusta. Se menee myös läpi. Sibilov ei kuitenkaan saa tuossa matossa mitään näkyvää aikaan. Hänellä on turvallisen tuntuinen 4-0 johto, ja näin hän ei nostoihin tuossa tuhraa voimiaan, jatkaa mieluummin pystystä. Painostaa tällä hetkellä aika vahvasti Risno-Vernoa ja on näin ajamassa tavallaan romanialaiselle 3. varoitusta. Sehän päättäisi ottelun ulosajoon. Jälleen Sibilov osoittaa aktiivisuutta hakemalla otetta jalasta, mutta kovin totissa otteenhakua tuo ei mielestäni ole. Eikä se myöskään tehoa tuomaristoon. Sibilov saa myös toisen varoituksen, näin kummallakin 2 varoitusta. Ensimmäisellä jaksolla vastaavassa tilanteessa Sibilov välittömästi tuomarin pillin soitua hyökkäsi pystyyn. Risno-Verno ei ehtinyt tehdä mitään, mutta nyt hän saa otteen. Mutta ei yksinkertaisesti siinä Julian Risno-Vernon voimat eivät riitä Sibilovin pyöryttämiseen, siirtämiseen mihinkään. Minuutti 47 sekuntia toista jaksoa käyty. Sibilov johtaa edelleen 4-0. Tässä sarjassa pronssimitalin saa Turkin Resit Karabatsak, 4. on Puolan Jan Korski, 5. Torsten Wagner, DDR ja 6. Juraj Kutsirko, Tsekkoslovakia. Näin Risno-Verno kiertyy päälle ja saa siitä ensimmäisen pisteensä, ja onpa siinä Sibilov lähtee vyörytykseen, ei kuitenkaan lähde. Näin alla oleva Sibilov johtaa nyt 4-1. 20 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Ja kyllä Euroopan mestaruus käytännössä on ratkennut. Eipä Neuvostoliiton Sibilov varmastikaan erehdy viimeisten sekuntien aikana sellaiseen virheeseen, että Risno-Verno hänet voittaisi, vaikka siinä jääkin toistamiseen alle ja ero kaventuu. Nyt vain 4-2 johto. Kolme sekuntia kellon mukaan otteluaikaa jäljellä. Ja näin soi summeri välittömästi tuomarin pillin jälkeen. Robert Sibilov, Neuvostoliitto, on 90 kiloa sarjan Euroopan mestari. Julian Risno-Verno, Romania hopeaa, ja Resit Karabatsak, Turkki, oli siis pronssimitalin mies tässä sarjassa.